Oi. Keskeytiks mä jotain? Me ei olekaan tavattu. Lari, moi. Jesse. Joo, sä olitkin just lähdössä. Mä saatan sut tonne rappuun. Mennään. Heippa. Oliko Sanni kielen viitteellä? Ilmeisesti joo. Toi tyyppi oli täällä, kun mä heräsin. Ihan kiva jätkä. Tai sit kuitenkaan ihan mun tyyppi. Mitä? No mä luulin, että olette Talenkaan palaamassa ehkä yhtään. Ehkä me ollaankin. Mitä sä meet pokoja tää äijä sit baarista? No, kännissä nyt sottuu kaikenlaista. Mm. Niin kuin hyvin tiedät. Mm. Se nyt vaan oli sellainen muka, jollaisia voi tapahtua ihan kaikille. Vai mitä? Niinpä. Mm. Hei, mä arvostaisin, jos te sanois kenellekään tosta Jesse-jutusta. No en tietenkään, eihän se mulle kuulu. Sori, kun otin edes puheeksi. Eiköhän tää asia on nyt loppuun käsitelty. Hauskaa iltaa teille. Sä oot ollut vähän vaisu. No hävettää se eilinen törttöily. No mut sehän puhuttiin jo selväksi. Ehkä mäkin sit koitan unohtaa koko jutun. No kannattais. Jaha, nyt sit päätti nukahtaa. Me ei olisi pitänyt vielä opetella niitä automerkkejä. No sehän onkin tosi tärkeää. No hei, Karisetä suuttuu, jos ei poika tiedä kunnon miesten juttuja. Sähän voisit kans opettaa sille toista asioihin puuttumista. Jos sekin olisi sellainen miesten juttu. Ihan oikeesti sori siitä. Ja älytön mun mielestä tapella jostain Kari ja Linda-asioista. No ei se mitään. Onhan se toisaalta ihan söpöä, että sä huolehdit enostas. Kai sit nyt on jonkun pakko huolehtii. Mut hei, hyvää lenkkiä teille. Mä menen nyt kattoo, mitä sinne poikarakkauden pesään kuuluu. Ja ehkä luen vähän virsaa vapailla kunniaksi. No mut moikka. Sanni. Mä tässä kelailin, että jos sä haluisit vaikka tyyli lähteä mukaan leffaan tai en mä tiedä syömään. Ai treffeille? Niin. Tai siis jos sä vaan haluut. No totta kai mä haluun. Ai joo. Okei. Okay. No mut soitellaan. Joo. Moikka. Tiedätkö, mä en edes muista, milloin viimeksi mä oon ollut treffeillä. Mitä väliä silloin? Kaikki naiset pettää kuitenkin. No, eikö nyt ihan kaikki. Okei, no ei ihan kaikki. Sori, ei ollut tarkoitus raivoa. Tiedän. Ai katu, moi. Moi. Mitäs, minne sä oot matkalla? Teen Kallelle vähän aamiaista. Aa, teillä sit menee vaihteeksi hyvin. No hirvetti hieno. Homollakin menee paremmin kuin mulla. Janne on vähän paskanen Iidan takia. No hei, tuu käymään Moosessa. Mä tarjoan bisset sulle. No niin, vihdoin joku puhuu asiaa. Olenkin on hekuttanut koko aamu vasta, että se menee Sannikaa treffeille. Ai jaa. Hieno homma. Jep. No mut jos nyt kuitenkin koittais pysyä housuissa vaikka treffeihin asti. Mitä luulet? Sä oot iskä tänään äiskää. Mä oon ihan samaa mieltä, ei tolla paidalla. No mikä vika tässä nyt on? No, se näyttää tommoselta vanhalta kalsareilta, ei muuta. Mut toi toinen. Ai säkin täällä? Joo, me Kallenkaan vähän levättiin tossa. Tale taitaa odottaa teidän treffejä. Niin mäkin. Niin, katsotaas mitä tapahtuis painaa tosta. Kato, tosta noin. Sä oot siis tosissas sen kanssa.
Miksi sitä paitsi edes kyselet tollasii? Otetaan yksi kuva. Joo. Noniin. Hymyää! Mä haluaisin, että musta ja Talesta tulee taas pari. No, taitaa puhua sun isästä. Miksi sä menit sänkyyn tai Jessen kanssa? Vai mikä olikaan? Mä sanoin jo, että se oli virhe. Josta Talen ei tarvitse tietää.